No niin, nyt kun Siri niin hienosti esitteli mut, niin mä haluan sanoa muutaman sanan Siristä. What can I do for you? Hieno tyyppi oikeasti, niin kuin näin meidän kesken, mutta nyt heidänkin kesken, niin mä haluaisin olla oikeasti, mä sanoin jo viikin koululta, mutta 10 vuoden päästä niin kuin sinä. Koska Siri, niin kuin, mistä tahansa puhuu, niin se tietää siitä aina jotain. Ja se on hämmentävää. Siis se, me puhutaan Pokemonista, niin Siri tuntee melkein ne kaikki 150 Pokemonia, vaikka niinku, minkä ikäinen sä olitkaan. Ei saa kysyä naiset, mutta niinku, siinä on tyyppi, joka on aina kaikessa inessä ja haluaa tietää kaikesta kaiken. Ja täytyy sanoa, että huomaa, että sä oot pienestä pitäen lukenut paljon, etkö niin? Mutta näin. Ja kyllä tiedätkö, kyllä ne pojat meikkaa sunkin takia siellä kouluvierailuilla. Että. Kyllä mä oon huomannut, miten ne katsoo sua. Mutta ole hyvä, Siri. Jaha. Tästä sitten lähetään. Tarkoitus olisi pitää puheluku innolle ja mille nyt ei voisi tärkeämmällä asialla puhetta pitää. Tämä on meidän päätösjuhla, mutta eihän tässä mistään päätöksestä ole kyse. Nythän me jatketaan. Nythän me aletaan. Tässä oli hyvä ekspositio. Ja nyt alkaa se lukuinto jokaisen teidän kunnassa, jokaisen teidän koulussa ja kirjastossa, myös siellä striimin päässä. Ja vaikka olinkin lukemassa presidentin terveistä, eihän tässä ole kyse kirjan kuolemasta, vaan tässä on kyse siitä, että tarina ja kirja on olemassa. Se on vastustuskykyisin organismi, mitä on. Se on elänyt suurien leirinuotioiden ajasta ja tulee elämään. Ja me voidaan vaan myötä vaikuttaa siihen, että ne reitit sen kirjan luokse ovat mahdollisimman lyhyet. Tässä paljon on puhuttu yhdestä kirjasta, joka tuntuu muodostuvan näiden XYZ-sukupolvien ikoniksi. Aloitan siis minäkin siitä. Se on siis Harry Potter. Mun poikani Martti, joka nyt on juuri täyttämässä 10, niin hänen kanssaan katselimme näitä elokuvia. Hänelle on luettu sitä ensimmäistä osaa. Ja hän oli syvästi hämmentynyt ja vaikuttunut kohdasta, jossa Harry Potter avaa Tom Valedron päiväkirjan ja imeytyy sinne sisään. Se halusi puhua sitä uudestaan ja uudestaan. Siis niin kuin, että avataan se kirja ja siis niin kuin se imasee sillain. Menee sinne sisään ja sitten se on niinku siinä maailmassa ja kokee. Ja mä niinku pitkään siinä sillai kuuntelin sitä, että missä vaiheessa se ehkä tajuisi sen, ehkä tulisiko sieltä. Sitten mä kysyin, että tuntuuko susta toi yhtään tutulta? Sitten alkoi miettiä, hei, musta tuntuu siltä kun mä luen. Mä oon vähän niinku Harry Potter. Tässä on syy lukea. Jokaisesta meistä tulee Harry Potter, kun me luetaan. Meille kaikki on mahdollista. Muutama asia lukuinnosta ja erityisesti nyt lukemisesta. Ensinnäkin, lukeminen on nautinnollista. Tätä me ei saada unohtaa. Me puhutaan siitä, että se on tärkeää, se on tiedonmuodostelua, se on sitä, tätä ja tuota. Mutta tärkein asia on se, että näin aikuisina ihana lukutuoli, lukusukat, hyvä lukuasento, jolle ei ole mitään tekemistä sen sihteeriasennon kanssa, joka kanssa me tehdään töitä. Mennään siihen hyvään asentoon. Meillä on jonkinlainen juoma siinä vieressä. Ehkä siinä on kuplia, ehkä siinä ei ole kuplia, ehkä siinä on lusikka. Ja me aloitetaan sen lukeminen. Tämä on perusnautinto. Tämä on yksi niistä nautinnoista, jonka mä haluaisin jokaiselle suomalaiselle. Tulee se olo, että luetuttaa. Se, että luetuttaa, tulee se kutina, että tämä on tosi kivaa nyt, hei, mutta mä menen nyt lukemaan. Se tunne, kun tuntuu, että se kirja käpertyy meidän ympärille ja me käperrytään kirjan ympärille. Me olemme sen tunteen välittämisen velkaa lapsille ja nuorille. Ja mehän ei voida puhua siitä. Meidän täytyy johdattaa sen ääreen, koska hehän siinä käpertyvät. Lukeminen on äärimmäisen kehollista.
Mä oon tietysti kuullut sen monta kertaa, mutta koin sen ensimmäistä kertaa, kun mä olin ehkä 14-vuotias ja luin kirjaa, jota en olisi saanut lukea. Luin Stephen Kingin Uinu lemmikkini kirjaa. Ja luin sitä semmoisella vanhalla notkuvalla hetekalla, luin mahallani, käänsi sivu sivuamaan nopea lukija ja sitten jossakin vaiheessa äiti tuli hakemaan mua syömään. Ja mä huomasin, että jossakin 100 sivua sitten olen menettänyt liikkumiskykyni. Olen niin surullinen, olen niin kauhuissani, olen niin täysin immersoitunut siihen maailmaan. Mulla oli käynyt Tom Valeron päiväkirjat, mutta nyt Stephen Kingin lapsen menettämisen surun maailmaan. Ja silloin mä tajusin, että tämähän on ihan käsittämätön. Tällaiseen pitäisi myydä lippuja, tämmöiseen tunteeseen. Mä luen rakkaudesta, mä olen rakastunut. Mä luen oivalluksesta, mä olen oivalluttanut itseni. Mä luen keksinnöistä, minä keksin. Kaikki on mulle mahdollista. Mä voin olla 500-vuotias. Mä voin olla tähtitieteilijä. Mä voin olla vuori. Mä voin olla kärpänen. Tästä mä puhun aina silloin, kun mä puhun koululaisille kirjoittamisesta. Että miksi kirjailijan työ on paras ammatti, mutta miksi lukeminen on maailman tärkeintä. Koska ei ole mitään rajoja siinä, keitä ja mitä me voimme olla. Lukeminen on myös älyllistä ja kognitiivista toimintaa. Otan pienen hassun esimerkin. Luin kollegani Laura Honkasalon uuden kirjan Perillä kello 6. Ja hän kuvaa siinä siis ihana kirja. Kuvaa 60-lukua. Tämä on tämmöinen ihana epookkiteos. Ja hän kuvaa päähenkilöä, joka haluaa pakkomielteisesti pitää liian pieniä kenkiä, koska naisen naisellisuuden mittari ovat pienet jalat. Mä oon aina miettinyt, kun käyn jossakin Hutsimamassa ja muualla, että miten mulla on nämä hirveän lapiomonoa, että eihän mulla mahu nämä mitkään kengät. Nyt mä ymmärrän. Mähän oon ihan väärä sukupolven lapsi, kun en mä yritä ajatella, että tuska kaunistaa, vaan mä haluaisin itseni kokoiset kengät. Mun maailmasuhde on siis muuttunut, vaikka ajattelin lukevani ihanaa nautinnollista kirjaa. Lukeminen on myös henkilökohtaista. Ajattelen sitä, että kirjan vastaanotto, siis kirjan käyttöliittymä, jonka vastaanotto on salaista. Mä en koskaan kirjailijana tiedä, koska joku avaa mun kirjan. Mä en tiedä, koska joku heittää sen seinään. Mä en koskaan tiedä, koska joku tekee sille jonkun kauhean joku psykoalttarin. Mä en voi tietää, mitä siitä ajatellaan. Ja se on hienoa. Se on hienointa siinä, koska se on yksityinen toiminto. Se on meidän omarajainen toimintomme. Mä ajattelen tätä maailmaa, jossa meidän tähän rajapinnalle tunkeudutaan koko ajan. Me ollaan niin kuin suuri tämmöinen ubiikkiliittymä, johon pitää vaan koko ajan jonkun koputella. Lukeminen on maailma. Se on meidän se hetki, jossa me olemme päättäneet olla sen kirjan kanssa. Ja tämä on yksi asia, minkä takia lukemisen puolustaminen lasten ja nuorten suhteen on myös äärimmäisen suurta politiikkaa. Tarjotaan niille se hetki, jossa he saavat olla oman itsensä kanssa siinä hetkessä, ilman että joku koputtaa tai naputtaa jossakin. No, kyllä minäkin teen sitä, että jos mä liikutun kirjassa, niin sitten mä menen jonnekin Twitteriin tai Twatteriin ja kerron, että kyllä nyt tuli kyynel, että kyllä minä itsekin koputan maailmaa, kun jostakin innostun, koska lukuinto leviää sillä, että on julkisesti innostunut. Niinhän se vaan menee. Tämä liittyy lukijayhteisöihin. Meillä on hieno ajatus, meillä on yksityinen käyttöliittymä, mutta mä haluaisin, että sen ympärille syntyisi kirjapuheen yhteisö. Lukijayhteisö, joka jakaisi näitä kokemuksiaan, jakaisi sitä nautinnollisuutta, oivalluksiaan. Täällä puhutaan lukuinnosta, mutta entäs jos jonkun kohdalla kokee lukuraivoa? Mä haluaisin ihan hirveästi, että joku kertoisi, minkä teoksen äärellä heille tuli lukuraivo. Tai lukutuska. Tai lukutoivo. Me tarvitaan puhetta kirjoista ja me tarvitaan toimintaa kirjan ympärille. Pitäkää meteliä siitä, että luette. Se tarkoittaa juuri sitä, että julkisesti intoilemme. Mä oon yrittänyt lanseerata tämmöistä uutta termiä, joka on kirje. Ottakaa itsestänne kuvaa lukemassa julkisissa tiloissa, lukekaa törkeänä metrossa. Kyllä se kännykkä kestää se yhden siilitie Igelkotsvegenin verran.
näyttäkää se, että luette. Puhukaa siitä, että luette. Tällä hetkellä esimerkiksi vain vanhempien käyttävä sosiaalinen media Facebook sisältää ihanan semmoisen naamahymiön, jonka alla on myös semmoinen kohta kuin lukee. Kertokaa siellä, mitä te luette. Kavaltakaa meille muille, missä te menette. Mikä on teidän yksityistä salaista vastaanottoa? Koska me olemme lukijayhteisö, joka kutsuu piiriinsä niitä, joille kirja on vieraampi väline. Kirjan tulee olla lähiesine, sen tulee olla arkinen, tavoiteltava, koko ajan tässä, koko ajan mahdollinen, kiinnostava tapa käynnistää keskustelu, kiinnostava tapa debatoida niin, että ei tarvitse sanoa, että onko sun hiukset rumat hiukset vai hyvät hiukset. Sen sijaan me voidaan keskustella siitä, että oliko Jussi Valtosen romaani semmoinen vai tämmöinen. Siinä on meille semmoinen kohtaamisen areena, jossa kukaan ei haavoitu, kun me puhutaan siitä kirjasta. Lukeminen on myös yhteiskunnallista. Se on identiteettitaito, se on maailman liittymisen taito. Ja siinä tuli tosi, tosi kaunis termi, se tuli Lauralta, joka on lukutahto. Lukuinto potenssiin 6 sisältää lukutahdon. Meidän täytyy tehdä tekoja, jolla me mahdollistamme lukemista. Se voi tarkoittaa taloudellisia resursseja, se voi tarkoittaa ajallisia resursseja. Se tarkoittaa sitä, että tämä ihana uusi OPSI pidetään siitä kuntatasolla kiinni, että siellä luetaan kokonaisia kirjoja. Tämä on semmoinen, mistä kirjastoväki on tullut mulle puhumaan, että he haluavat pystyä myötävaikuttamaan siihen, että kokonaisten kirjojen lukeminen säilyy siellä myös, koska se on äärimmäisen tärkeää. Annetaan se lukurauha. Tarkoituksella tämän teille istutin jo tässä aikanaan. Ja mä itse olen tehnyt sitä, että mä pistän ensin sille, että no niin nyt hei, luepa pari lukua kirjaa. Ja itse käyn siellä säätää jotain pyykkejä siellä pojan huoneessa. Mitä varten mä niin teen? Ja samaan aikaan murisen kuin karhu, jos joku minun lukurauhaan yrittää mennä. Eli tarjotaan lapsille se nautinnollinen lukemisen tila. Se tarkoittaa myös sitä, että se kauhea kirjailija äiti, joka on kirjoittanut 2 lukua ja on aivan nääntynyt, niin mulla ei ole oikeutta sanoa mun 5-vuotiaalle, että ei lueta tänään, kun äiti on niin väsynyt. Ai anteeksi, minkä takia mulla olisi oikeus viedä ton toisen lukunautinto sen takia, että minä osaan lukea ja hän ei. Kirjan ystävien piiri on se, jonka täytyisi toteuttaa tätä lukutahtoa ja tekoja lukemisen eteen. Mulla on ajatus, josta olen puhunut jo muutamassa paikassa, mutta puhun siitä nyt tässä, koska tämä on hyvä areena. Mä toivoisin, että lukuintohanke saisi ihania uusia jatkumoita ja yksi mahdollisuus siihen olisi se, että Suomeen saataisiin Children's Laureate. Se on hieno järjestelmä, joka on Englannissa ja Ruotsissa ja useammassakin Euroopan maassa, jossa yksi henkilö nimetään 2 vuodeksi eteenpäin tekemään konkreettisia toimia sen puolesta, että lasten kulttuuri, usein se on juuri kirjailija tai kuvittaja, saisi tilaa, tapaa ryhmiä, tekee itselleen tämmöisen suunnitelman, toimintasuunnitelman, jolla hän lähtisi viemään näitä asioita eteenpäin. Katselin Netta Möllerin toimintaa tuossa. Ja jos minä saisin äänestää seuraavan Children's Laureate, niin minun anonyymi ääneni menisi varmaan Netta Möllerille. Haluaisin vapauttaa Nettan koko Suomen maahan tekemään tätä maagista työtä. Mä haluaisin, että jokainen Suomen lapsi altistuisi tälle työlle. No, lukeminen on tylypahka. Lukeminen on tylypahka. Se on juuri sitä immersiota kirjaan, mutta ei ihan vielä. Kun me viedään se lapsi kohti sitä kirjaa ja se ei vielä lue, se ei tunne kirjaa, kirja ei ole sen seurustelukumppani tai lähiesine, niin silloin se lukeminen, kuvitelkaa, että viette sen pienen velhokoululaisen sinne rautatieasemalle. Meidän pitää päästäksemme tylypahkaan mennä laiturille 9:30. Se tarkoittaa sitä, että päästäkseen tylypahkaan, päästäkseen sinne paikkaan, missä kaikki on mahdollista, missä mielikuvitus antaa kaikki mahdollisuudet. Meidän täytyy antaa esimerkkiä, meidän täytyy valaa uskoa ja toivoa, että kyllä sä saat juosta tuota tiiliseinää päin. Ihan ei satu, hyvä meininki on vaan, että lähet vaan menemään tuosta.
No pannaan nämä vanhemmat juoksemaan tästä edeltä, niin näet nyt tästä näin, että sun kaksi isoveljääkään ei haavoittunut, vaan ne meni tuosta noin. Niin mene vaan, siellä on tosi kivaa, siellä odottaa semmoinen puhkuva juna ja se vie sut maailmaan, joka kertoo kuka sä olet ja että sä osaat vaikka mitä. Tämä on se työ, mitä meidän täytyy konkreettisesti tehdä. Me emme saa asettua tielle ja sanoa, että se on, niin siis se on tosi tärkeä velhokoulu, että ei sinne nyt ihan tolleen vaan juosta, vaan nimenomaan tieltä pois. Rohkaise, ota vauhtia, juokse vaan. Ja hei, jos jollekin tuli mieleen, että niin, että se tylypahka on velhoille, niin kirjahan vie meidät tylypahkaan, johon meidät ihan jokainen on kutsuttu. Ihanaa kirjanvuotta, ihanaa lukuintovuotta, jatkukoon se kaikilla hienoilla tavoilla, mitä olette keksineet. Nyt tylypahkaan meneminen ja pääseminen on teidän vastuullanne.